Tervetuloa katsomaan uutta tutoriaalia. Tällä kertaa tehdään tutoriaali upotetuista sieraimista tai NS-realistisista sieraimista. Alkuun sanottakoon, että mä en oo ihan hirveästi tehnyt realistisia sieraimia. Vaikka ne mulla on tilausvalikoimassa, niin valtaosa ihmisistä haluaa silti normaalit tekonahkasieraimet. En yleensä pääse tekemään realistisia sieraimia ja sitten kun mä en tilareille niitä yleensä tee, mä oon unohtanut niiden olemassaolon kokonaan, niin en oo sitten myytävillekään tehnyt. Mutta nyt olisi tarkoitus tehdä jonkinlainen tutoriaali, ihan sellaiset aika simppelit, yksinkertaiset upotetut sieraimet. Edellisen kerran mä oon upotetut sieraimet tehnyt, siitä on jo yli vuosi, varmaan lähemmäs 2 vuotta, niin katsotaan millainen lopputulokset tulee. Tää on nyt itsellekin vähän kokeilua. Jotta sen pidemmittä läpinäyttää, lähdetäänpä suoraan tutoriaalin pariin. Mitä tähän tarvitaan? Niin hevosen palat, sivupalat, keskipala ja sitten vähän myös kangasta niitä upotettuja sieraimia varten. Tietysti sakset ja sitten tietysti neula ja lankaa niiden sierainten kiinniompeluun. Mä aloitan upotusten tekemisen jo ennen kuin mä alan ompelemaan tätä hevosta. Tällä kertaa mulla on tässä tällainen pikkuponi myytävä tumman harmaasta fliisekankaasta. Niin näytetään tällä nyt sitten niiden upotettujen sierainten tekeminen. Ja nämä upotetut sieraimet tehdään tosiaan osittain niin kuin hevosen sivupalaan ja osittain sitten tähän keskipalaan. Elikkä tänne hevosten sivupaloihin pitäisi leikata sellaiset pienet lovet, joihin sitten tehdään täältä kangaspalasta sellaiset niin kuin pienet ikään kuin taskut, jotka jää sinne sitten niin kuin hevosen sisäpuolelle. Niistä sieraimista upotuksista voi tehdä samanväriset kuin mitä itse hevonen on, tai sitten vähän tummemmat. Mä nyt tässä harkitsin tämän tumman harmaan kanssa, että teenkö mä mustasta vai tumman harmaasta. Nehän saa sitten halutessaan vaikka tussilla väritettyä, jos haluankin niistä eriväriset lopuksi. Mutta käytän nyt sitten samaa kangasta kuin mitä tää itse hevonen on, tai poni tässä tapauksessa. Ennen kuin me lähdetään leikkaamaan niitä koloja, niin vähän pitää hahmotella, että mihinkä kohtaan ne sieraimet pitäisi tulla. Mulla tässä nyt oli tällainen rinkula, niin mä tällä vähän hahmottelen. Elikkä mä yleensä laitan sieraimet niin kuin tähän hyvin yläturpaan, koska tähän kohtaan tulee suu, niin jos se on täällä alempana, niin sit se on tässä heti suun kohdassa se sierain. Niin se olisi hyvä olla täällä ylhäällä ja ei niin kuin tähän turvalle, hevosen turvan eteen pelkästään, vaan että se olisi vähän täällä niin kuin ylhäällä, mistä lähtee sitten pää. Eli suunnilleen tohon kohtaan tehtäisiin. Leikataan tähän vaan lovi, minkä kohtaan tulisi se sierain. Ja siitä tulisi tällainen niin kuin puoliympyrän muotoinen suurin piirtein. Pitää nyt muistaa, että tää on pikkuponi, eli tää on aika pienikokoinen, niin ei tehdä ihan hirveän valtavia niistä. Leikkasin tällaisen palan sieltä pois. Näin pieni tähän sivupalaan vain. Leikataan myös tähän toiseen palaan. Mä teen tän näin, että laitan palat päällekkäin, jotta tulee sitten varmasti samaan kohtaan ja saman kokoinen tosta lovesta. Näin. Tämmöiset lovet siinä. Nyt meidän hevosen turvalta puuttuu pieni palanen. Ja nyt lähdetään ompelemaan tämä keppari ihan normaalisti. Elikkä ommellaan ensin keskikappale toiseen sivupalaan kiinni ja sitten toiseen. Ja mä ompelen sitä nyt niin, että mä meen vain tämän yläkaulan, eli lähden täältä kepin kiinnityskohdasta, sitten tämä kaula suunnilleen tänne asti, mihin se sierain sitten tulisi. Ja näytän sitten teille, että miten se upotus sinne tehdään. Multa löytyy ihan koko kepparin tekemisestä tutoriaali. Jos haluatte nähdä, miten mä sen ompelun teen, niin käykää sieltä katsomassa. Mä teen sen ihan vaan ompelukoneella. Tokihan tässä kohtaa voisi jo mitata tämän keskipalan ja sitten leikata sen upotuksen myös tähän keskipalaan. Mutta mä haluan, että se tulee justiin tismalleen oikeaan kohtaan. Ja että tätä keskipalaa ei mene sitten haaskaan, niin mä ompelen tosiaan tämän pätkän nyt tästä ensin. Joten palataan hetken kuluttua. Nyt on ommeltu, eli tämä yläkaulan puoli. Ja lopetin suunnilleen tohon, mihin noi sieraimet nyt tulis. Nyt meidän pitäisi leikata myös nämä upotukset tähän keskikappaleen puolelle. Suurin piirtein samanlaiset lovet kuin mitä tässä sivupalan puolella on. Ihan täysin riippuen siitä, että minkä malliset näistä sieraimista haluaa tehdä. Mä en tee niistä sille ihan pyöreitä, että vähän sellaiset niin kuin suipot. Ja tätä yläreuna olisi niin kuin kapeampi kuin mitä sitten tämä niin kuin alareuna tässä.
Mäpäs leikkaan tästä nyt sellaiset pienet lovet tänne keskipalaan. Ja nämä pitää tehdä sitten ihan vastakkaiseen kohtaan. Eli tässä kohtaa on tämä sivupalaan leikattu lovi, niin tähän keskipalaan myös pitää vastakkaiseen kohtaan leikata, jotta siitä sieraimesta tulee niin kuin yhtenäinen, jotta se on samassa kohdassa sekä sivu- että keskipalassa. Eli näin, kun me katsotaan sitä tässä pöydällä littanana, näette, että molemmilla puolilla on nyt tällainen pieni lovi. Ja sitten ne yhdistyis näin, jotta siihen jää tollanen pikkuinen rako. Se on nyt aika pieni tällä, kun tää on tosiaan pikkuponikokoinen. Leikkaan samanlaisen nyt tuohon toisellekin puolelle. Ja tällainen pieni kolo siinä. Tää on nyt vähän vaikea näyttää, mutta keskipalassa on nyt 2 tällaista samanlaista lovea. Sitten meidän pitää tehdä ne itse upotukset, mitä varten meidän pitää leikata suurin piirtein pyöreät palat. Mä teen niistä tosiaan niin, että ne on sieltä niin kuin yläpuolelta vähän suipommat, kapeammat, niin tää ei ole ihan täydellinen ympyrä. Se on kapeampi tästä päästä. Tää on nyt varmaan vielä aivan liian iso. Joo, pitää lyhentää aika paljon. No voi voi. Tänne tuli tällainen. Se piti äsken mun kättä tossa tyynynä. Siihen kun hyvä nojalla. Santtu on nyt sitä mieltä, että on aika silitellä häntä eikä tehdä töitä. Voi jukrampujut. No niin, pitää nuolla sormia siitä. Joo, kiva. Kuule, kun mä en näe mitään, eikä ihmisetkään näe. Nyt meillä on tällainen pieni pisaranmallinen upotus, joka sitten kiinnitetään tänne. Se saa olla ihan pikkusen isompi kuin mitä tää itse kolo on, jotta se sitten niin kuin kääntyy hyvin ja on tarpeeksi syvä. Eli jos sivulta päin katsotaan, niin se tulisi niin kuin tähän näin. Tämänhän voisi tehdä niin, että suoraan vaan leikkaisi hevosen sivupalasta tällaisen, ilman että tekisi tähän kolon ja sitten erillisen palan. Mutta mun kokemuksen mukaan se pysyy niin kuin paljon paremmin upotettuna se sierain, jos tähän tekee niin kuin sauman ja nämä on niin kuin erilliset palat. Niin se pysyy niin kuin paljon paremmin sitten alhaalla tai upotettuna se sierain. Mä ompelen tän palan nyt tähän aukkoon. Eli tämä suippopää tänne ylöspäin kohti otsaa. Ompelen sen ihan käsin tosta oikeat puolet vastakkain ja sitten ompelen sen myös tähän keskipalan koloon kiinni. Ai niin, muuten kannattaa myös leikata tämä toinen pala jo tässä kohtaa ennen kuin ompelee ton, jotta niistä tulee sitten tismalleen saman muotoiset ja kokoiset. Niin tää on myös täällä jo leikattuna. Näin, se on nyt meillä tässä sivupalan puolella kiinni. Ylöspäin sojottava osa tossa. Ja nyt se pitäisi ommella tähän aukkoon, joka on tässä keskipalassa. Ja kuten näette, niin tämä upotuksen kohta on paljon isompi kuin mitä tämä niinku keskipalan kohta. Eli hevosen turpa jatkuu tässä kohtaa, missä mun peukalo on. Ja keskipala loppuu tohon kohtaan, jos me laitettaisiin tää ihan tämän upotuksen mukaisesti tähän näin palapelinä. Tätä saa nyt vähän rypistää tässä kohtaa, että siitä upotuksesta tulee hyvä. Niin tähän kulmaan, joka on vielä hevosen turpaa, niin laitetaan siitä neula ja sitten tähän kulmaan, joka on tässä keskipalassa, mihin tämä niin kuin lovi loppuu, eli tohon kohtaan. Yritän parhaani mukaan näyttää, mutta tää on tässä hyvin pientä yksityiskohtaista, niin sitten vaan ommellaan tämä keskipalan puolikin kiinni tähän upotukseen. Eli samalla tavalla kuin tehtäisiin vaikka upotettua kirjavuutta tai upotettua merkkiä. Niin ommellaan se siihen, jottei tähän jää reikää. Nyt on ensimmäinen upotus ommeltuna siihen. Sitä nyt ei paljon siitä erota. Ehkä olisi pitänyt valita joku toinen väri. Mutta enpä tullut ajatelleeksi kuin vasta nyt. Mutta näette, se on ommeltu tohon noin. Tollanen ryppy siinä on ja sitten sen voi työntää vähän tänne sisäpuolelle näin. Sitten ommellaan vaan samalla tavalla tähän toiselle puolelle toi upotus. Eli tämä pala täältä rakoon kolojen väliin. Näin. Nyt on toinenkin sieraimen paikka ommeltu. Eli edestäpäin näyttää tältä. Tuossa ja tuossa on sieraimet. Tämmöiset, ne vähän ulkonee tästä hepasta. Noin. Niistähän voi tehdä paljon isommat, että ne niin kuin olisi tässä kohtaa nyt niin kuin paljon korkeammat, mutta mä en tykkää tehdä sellaisia hirveän syviä upotettuja sieraimia.
mun mielestä tällaiset pienemmät ihan riittää sitten. Nyt mä leikkaan tälle suun ja ompelen tämän koko hepan tai ponin ihan normaalisti loppuun. No niin, nyt on koko poni ommeltu läpikotaisin. Tää on vielä tässä nyt väärinpäin. Ja kuten nyt ehkä näette, niin nämä upotukset ei silleen aivan hirveästi erkane täältä sivupalasta. Pieni tollanen nyppylä siinä näkyy. Jotkuthan tekee niistä ihan tosi valtavat. Että tässä kepparissa on sellainen tosi iso oikeastaan kupla. Mutta mä en niitä tykkää niin isoiksi tehdä. Ja mä teen tällaiset hyvin pienet vain. Voitais nyt kääntää tää oikein päin. Ja sitten mä nuppineulotan ton suun tosta. Ja katsotaan sitten noita sieraimia vähän paremmin. Näin, nyt se on käännetty. Ja voi olla, että mä tein ehkä vähän liian pienet tai matalat näistä upotuksista. Tosiaan en ole pitkään aikaan näitä tehnyt, niin vähän hakusessa, että miten isot ne piti olla. Tää nyt on ihan rypyssä tässä. En tiedä, näettekö yhtään mitään, ehkä vähän. Niin tässä on tällaiset kuopat, kun ne painaa tonne niin kuin nurjalle puolelle. Niin tässä kohtaa näyttää nyt tolta. Voitte sieltä erottaa ne. Seuraavaksi vaan täytetään tämä, niin näette vähän paremmin noita sieraimia tuolta. Ja kepparin täyttämisestä myös löytyy erikseen tarkempi tutoriaali, jos sen haluatte nähdä. Mä linkkaan nämä tutoriaalit paitsi tähän videon yläkulmaan, niin myös tonne videon kuvaukseen. Eli se tekstikenttä, kun kelaatte tämän videon alle ja avaatte sen lue lisää kohdan siitä, niin sieltä löytyy linkit. Noin, nyt tämä on täytetty. Ja kuten mä vähän arvasin, niin mä en tehnyt näistä upotuksista ihan tarpeeksi syviä. Koska mä en ole tosiaan pitkään aikaan tehnyt, niin mä en oikein muistanut, miten syvät niistä pitää tehdä. Eli kannattaa tosiaan tehdä niistä palasista, jotka ommeltiin tähän kiinni, niin vielä isommat ja niin kuin leveämmät. Täytön jälkeen tässä nyt vähän voidaan työntää tuota sierainta niin kuin tonne sisälle päin. Tällä puolella sama. Pikkusen nyt huomata, että se niin kuin syvenee tonne. En tiedä, tää on niin tumma kangas, niin no kyllä se nyt näkee tästä sivusta. Niin tollaset tuli. Voisi olla vielä vähän syvemmät, kuten sanoin. Mun kokemuksen mukaan nämä nyt ihan pysyy tällaisenään, jotta ne niin kuin pysyy tonne sisään työnnettyinä. Mutta jos haluaa tehdä näistä vielä niin kuin sellaiset syvemmän näköiset ja että ne niin kuin varmasti sitten pysyy tuolla, niin tästä voi laittaa esimerkiksi ompelulangan läpi, jotta se menisi niin kuin tästä sieraimesta tonne ja sitten sen niin kuin saisi tavallaan kiristettyä tähän niin kuin eteen jotenkin. Voisin itse asiassa koittaa sitä tyyliä, jotta saadaan näistä ehkä ihan pikkusen vielä niin kuin syvemmät ja tuollaiset paremmat. Niin koitetaan sitä, mutta tämä ei ole pakollinen vaihe nyt enää. Jotta jos te lähtökohtaisesti teette niistä palasista sellaiset isommat, eli upotuksista syvemmät, niin se pitäisi olla ihan hyvä näinkin. Jotkuthan tykkää näitä sitten jotenkin kovettaa. En tiedä miten se tehdään. Jotain ainetta, sekoitetta laittamalla esimerkiksi. Siitä en valitettavasti sen enempää tiedä. Elikkä mulla on tässä nyt ihan lanka, jonka päässä on sitten solmu, ja mä käytän lankaa aina kaksinkerroin. Mä teen niin, että mä laitan tätä neulaa vähän tähän niinku sieraimen upotuksen keskeltä, joku ehkä ton verran, muutaman millin tosta läpi, jotta saadaan vähän sitä rypistettyä. Neula langan läpi, näin, ja sit mä pistän tosta keskeltä tänne toiseen sieraimeen, suunnilleen tohon keskelle. Sitten tähän myös jätetään joku noin pari milliä. Eli tehdään samalla tavalla kuin tähän toiselle puolelle. Ja mä vielä pistän sen takaisin tänne toiselle puolelle. Sitä vähän kiristetään. Ja tätä ei ihan älyttömästi kannata kiristää, koska sitten se tulee sellainen niin kuin tosi kapea ja hassun näköinen kohta. Mutta tolleen, jotta ne niin kuin jää tolleen vähän syvemmiksi tonne. Joo, toi on varmaan hyvä. Mä vielä pari kertaa pistän tästä läpi, jotta sitten jos jostain syystä tätä heppaa joskus täytetään uudelleen ja niitä vanuja otetaan täältä turvasta pois, niin että ne langat ei sitten katkea siellä, niin pistän vielä pari kertaa läpi. Ja sitten tietysti päättelen langan. Ja näin. Tästä nyt näette, että siinä on tollaset syvemmät kolut verrattuna niin kuin muuhun päähän. Tää oli nyt ehkä vähän huono kangasvalinta kyllä, näin tumma, mutta enpä tullut sitäkään ajatelleeksi, mutta ehkä pystytte vähän näkemään. Niin tällaiset upotetut sieraimet. Ja mä teen tässä nyt normaalisti tämän
ponin muuten loppuun. Koitan sitten muistaa ottaa teille vielä jotain videoklippiä valmiista lopputuloksesta. Tai sitten, jos en muista, niin laitan vähintään kuvia tähän. Tässäpä nyt tällainen tutoriaali upotetuista sieraimista. Tämä on se, miten mä teen upotetut sieraimet. Tai miten ainakin tällä hetkellä mä ne teen. Mä en niitä tosiaan, kuten sanoin videon alussa, niin hirveän paljon en ole näitä tehnyt. Ja en varmaan jatkossakaan tuo hirveän paljon tekemään, koska nämä ei ole hirveän suosittuja keppareilla. Tai siis mun asiakkaiden keskuudessa nämä ei ole suosittuja. Mutta tätä tutoriaalia kuitenkin oli tosi paljon ehdotettu. Niin toteutettiin se nyt sitten vihdoinkin. Toivoisin, että jätätte kommentteihin ehdotuksia seuraavista tutoriaaleista. Ne voi olla justiin jotain hepantekovaiheita tai sitten erilaisia varusteita. Mistä te haluaisitte tutoriaalin? Mä nyt sitten kuitenkin viimeistellessäni tätä kepparia päätin, että tein noista sieraimista tollaset mustat. Elikkä mä ihan vaan tussilla värjäsin noi upotuksen kohdat. Niin nyt ne sitten erottuu sieltä vähän paremmin. Elikkä ton näköiset. Sitten mä myös oon miettinyt, että voisin tehdä jotain niinku vinkkivideoita, jotka olisi ehkä pikkusen lyhyempiä kuin tutoriaalit. Ja ne siis ei tulisi niinku olemaan kokonaisia tutoriaaleja, vaan niinku kertoisin niissä vinkkejä, jotta miten vaikka joku hepantekovaihe kannattaa tehdä. Antaisin yksityiskohtaisia vinkkejä, mitä ei sitten välttämättä tutoriaaleilla tuu sanottua. Niin olisiko sellaiset teidän mielestä kiinnostavia ja mistä aiheesta haluaisitte niitä? Sitten tietysti jättäkää muitakin kommentteja ja kysymyksiä. Muistakaa laittaa mun kanava tilaukseen ja tykätä tästä videosta. Ja ei muuta kuin ensi videoon. Moikka!